Eli olen Markus Tikumäki, 20-vuotias, asun tällä hetkellä Helsingissä, lähtöisin Huittisista. Mun nimi on Anneli Iltanen ja mä asun tällä hetkellä Espoossa. Mä oon 2 lapsen yksinhuoltaja. Mä oon 17-vuotias poika ja 14-vuotias tytär. Mä oon alun perin Rovaniemeltä kotoisin. Mä oon lähtenyt semmoisena 20-vuotiaana opiskelemaan kieliä Helsinkiin. Pääaineena oli ranska ja sivuaineena oli espanja. Mä oon syntymästä saakka ollut näkövammainen. Sairastan tällaista retinitis pigmentosa nimistä silmäsairautta, suomeksi verkkokalvon rappeutumasairaus. Ja se tarkoittaa niin, että ne solut tuolla silmässä, jotka reagoi valoon, niin niitä on normaalia vähemmän ja ne ei ole yhtä hyvässä kunnossa kuin normaalilla ihmisellä. Näkökyky on tällä hetkellä sokea, käytän valkoista keppiä, pistekirjoitusta ja apuvälineitä tietokoneessa, kuten puheohjelmaa. Ala-asteen 6. luokan keväällä kouluterveydenhoitaja ihmetteli, että minkä takia oikea silmä on niin huono, ja sitä sitten siinä pari vuotta tutkittiin ja huomattiin, että vasen silmäkin alkoi heiketä ja pikkuhiljaa näkö heikkeni ja 2012 syksyllä näin vielä käydä juoksentelemassa. Sitten sen talven jälkeen niin näkö heikkeni sen verran, että joutui jo valkoista keppiä pikkuhiljaa ruveta ottaa käyttöön, vaikka se olikin hirveän hankala noin henkisesti ottaa sitä käteen, mutta tällä hetkellä tosiaan näen just vielä hahmoja ja valoa jonkun verran, mutta sokea käytännössä. Tällä hetkellä mulla ei ole todellakaan jäljellä näystä mitään muuta kuin valon taju ja joudun käyttämään keppiä jatkuvasti liikkumisessa. Minä työskentelen Iris Pro-nimisessä työkeskuksessa, jossa teen pakkaustehtäviä, mutta saan siellä sitten vähän muunlaisiakin asioita tehdäkseni, että pidän 3 kertaa viikossa taukojumppaa ihmisille ja pidän keskusteluryhmää. Viime keväänä opetin maahanmuuttajille suomea ja sitten sen lisäksi toimin myös vesijumppaohjaajana. Tämä mun työkuva tällä hetkellä on tosiaan sitä, että kirjoitan näkövammaisten Ainut-lehteen juttuja sekä teen myös äänilehtijuttuja ja nettiradiotoimintaa. Sitäkin on joskus etukäteen saattanut miettiä, että jos näkövammaisena haluaa työskennellä toimittajana, niin onko se sitten lähinnä jotain toimistoloalemista, mutta ei, kyllä se hyvin noinkin onnistuu, kun käyttää siinä avustajaa. Ja onhan niillä näkevillä toimittajillekin avustajat niin yhtä hyvin näkövammaisellakin. Ja tosiaan tätä työtä mulla ei olisi ilman tätä näkövammaa, niin on sillä lailla positiivinen puoli myös tässä asiassa. Enää ei oleteta, että näkövammaisen ainut vaihtoehto on hieronta tai korjen punominen, vaikka arvokkaita ammatteja ovatkin. Mutta käytännössä kuitenkin se työllistyminen, niin se ei ole yhtä helppoa tietenkään kuin terveellä ihmisellä. Että välillä minusta tuntuu siltä, että jos olet vammainen ja haluat pärjätä, niin sun täytyy olla hyvä ja sitten vielä vähän parempi kuin se paras terve. Niin sitten sulla on mahdollisuus siihen, että sut otetaan vakavasti. No, ehkä suurin haaste tai ongelma, mikä tähän näkövammaisuuteen siirtymisessä on ollut, niin tietysti oma asenne, mutta myös muiden ihmisten asenteet ja ennakkoluulot, mitä tietysti kaikilla on. Arjessa ei oikeastaan niin kuin enää tässä vaiheessa elämää itse sitä edes huomaa sitä omaa näkövammaisuutta. Että se on kuitenkin hirveän yksilöllistä muutenkin, miten itse kukainenkin sen oman vammansa kompensoi. Mutta mulla on tietysti se etu, että on ollut heikkonäköinen lapsesta saakka ja mulla on ollut se tieto, että jossain vaiheessa tulen sokeutumaan, niin ehkä on osannut henkisesti siihen kuitenkin varautua. Ja sitten pikkuhiljaa, kun se näkö on heikennyt, niin sitten on oppinut tekemään niitä asioita sillä tavalla, että pärjää siinä arjessa. Itsellä just se valkoisen kepin käyttöönotto oli semmoinen iso asia, että kun se sit selkeästi erottaa muusta porukasta, niin ei sitä millään oikein uskaltanut ottaa Huittisissakaan käyttöön, mutta sitten kun lähti tänne Espooseen valmentavalle ja ensimmäistä kertaa otti sen kunnolla tosissaan käyttöön, niin se madalsi saman tien kynnystä muuallakin ottaa sitä käyttöön ja pikkuhiljaa tuoda esille sitä omaa näkövammaa. Ja tosiaan ennakkoluulot ja asenteet on ihmisillä välillä ihan päin honkia, jos näin voisi sanoa, mutta kaikki kuitenkin sujuu näkövammaisenakin ja ihan yhtä hyvin on olemassa apuohjelmat, puheohjelmat tietokoneissa ja kaikkea mahdollista ja tyttöystävät ja avustajat, mitä on mahdollista saada, niin kyllä se elämä näinkin sujuu. Tämä yhteiskunta painottuu aivan liikaa nykyään tietotekniikkaan ja siinä unohtuu matkan varrella vanhukset ja vammaiset,
jotka eivät kuitenkaan ole tasaveroisia käyttäessään tietokonetta. Näkövammainen voi käyttää tietokonetta, jos puhutaan sokeista ihmisistä, niin yleisimmät apuvälineet on puhe ja sitten on pistennäyttö. Minulle puhe on ollut sellainen, mikä on luontevaa. Sulla täytyy olla pankkitunnukset, joilla sä voit kirjautua useisiin eri palveluihin. Otetaan nyt esimerkiksi vaikka työvoimatoimisto. Tänä päivänä sinä et voi mennä työvoimatoimistoon ja kirjautua siellä toimistossa työttömäksi työnhakijaksi, vaan sun täytyy tehdä se netissä. Ja siihen tarvitaan sitten pankkitunnuksia. No, mitäs minä teen, kun minun ei ole mahdollista saada ainakaan omasta pankista pankkitunnuksia pisteillä. Eli tarvitsen siinä aina ulkopuolisen ihmisen apua. Se on just, että itsekin ajattelin, että näkövammaiset on myös pääkopasta viallisia ja on yksinkertaisesti vammaisia. Siinä on kuitenkin se vammainen sana, mutta sitten kun itse ensimmäistä kertaa lähti näkövammaisten tapahtumiin mukaan ja huomasi, että näkövammaiset on pääkopastakin ihan samanlaisia kuin ketä tahansa muukin, ainoastaan heillä on näkö pikkasen huonompi. Näkevänä tuli paljon harrastettua kaiken näköisiä joukkuelajeja, kuten jalkapalloa ja lentopalloa ja lätkää. Tuli paljon käytyä pelaamassa kaukalolla, sählyä ulkona kavereiden kanssa ja harrastin yleisurheilua ja untia ja mitä kaikkea mahdollista. Ja sitten kun näkö alkoi pikkuhiljaa heiketä, niin se siirtyi siihen, että kävin enää kuntosalilla ja lenkkeilemässä sen verran mitä pystyi, kun ajattelin, että ei mitään pysty tekemään. Mutta nyt kun pääsi Arlaan valmentavalle linjalle ja huomasi, että on semmoinenkin laji olemassa kuin maalipallo, joukkuelaji ja näkövammaisanakin pystyy harrastamaan erilaisia joukkopelejä. Onhan sitä sokkofutista ja kaikkea mahdollista, mitä on myös tullut kokeiltua. Mutta erityisesti maalipallo niin on aivan mahtava laji ja siinä tosiaan Suomihan voitti Lontoossa 2012 Paralympiakultaa ja itsekin haaveilen siitä, että jonain päivänä olisi siinä maajoukkueessa ja mahdollisesti siellä paralympialaisissa ja vaikka palkintovuorokkeella joukkueen kanssa, niin sitä tulee harrastettua erittäin kovin ja ilman näkövammaa, niin tuommoisesta lajista tosiaan ei olisi tiennyt. Nyt oli MM-kisat heinäkuussa Suomessa ja se sai jopa median huomioon, niin erittäin mukava huomata. Sitten samoin mä oon tykännyt paljon pelata pelikorteilla silloin kun on nähnyt, mutta sitten 2-3 vuodeksi kun ei yksinkertaisesti nähnyt, niin piti lopettaa kortialilla pelaaminen. Sitten huomasin, että on olemassa pistekortit ja pistekirjoitusta totta kai voi laittaa kortteihin, mutta ei tuommoista osaa ajatella ilman kuin sen itse sitten kokee ja oppii ne pisteet, niin on mahtavaa kyllä kavereiden kanssa pelata pistekorteillakin ja ihan yhtä lailla kaikkea uintia ja muutakin pystyy harrastamaan. Sokkona ei mitään ongelmaa ja kuntosalilla käyn edelleen, mutta ehkä se maalipallo siinä kaikkein ykkösenä ja kovimpana tavoitteena, että sarjassa tulee pelattua ja treenattua erittäin monta kertaa viikossa. Sen verran, että nyt kun on päässyt näkövammaispiireihin, niin jotenkin elämä on alkanut sillä tavalla mullistua, että on tullut itse hirveän aktiiviseksi ja sosiaaliseksi näkövammaisten keskuudessa. Ehkä silloin kun näkö heikkeni, niin ei todellakaan voinut sanoa olevansa onnellinen, kun joku sitä kysyi, mutta kyllä nykyisin voi sanoa, että on niin paljon kaikkea, että ei ehdi edes hengähtää, että hyvä kun kotona Huittisissa ehtii silloin tällöin käydä. On sen verran kiirettä ja kaiken näköistä, mutta silti voi pitkästä aikaa sanoa olevansa onnellinen. Se on tietysti suurin haave tällä hetkellä, että mä kykenisin työllistymään sillä tavalla, että siitä olisi mulle ja mun perheelle hyötyä. Tällä hetkellä olen töissä sen takia, että pidän työssä käymisestä, mutta minusta se olisi oikeus ja kohtuus, että saisin siitä kuitenkin jotakin taloudellistakin hyötyä. Se, että minä asun vuokralla ja olen työkyvyttömyyseläkkeellä, tarkoittaa sitä, että nyt kun työllistyn, tai työllistyin, niin asumistukeni laski 100 euroon ja samalla eläkkeiden ja muutkin veroprosentit nousivat. Eli käytännössä jään miinukselle nyt kun olen töissä. Eli saan vähemmän rahaa kuin olisin vain kotona pyörittelemässä peukaloita. Tulevaisuudessa on tosiaan tavoitteena työllistyä mahdollisesti urheilutoimittajana, miksei jossain ihan isommassakin firmassa, kuten Yleisradio tai joku vastaava, se olisi aika unelma ja radiojuttuja on tässä nyt tykännyt tehdä tämän työkokemuksen myötä ja onkin tässä haaveilu, että jos olisi mahdollista radio-opistoon esimerkiksi mennä opiskelemaan ja pääsisi sinne, niin se voisi olla yksi vaihtoehto. Yliopistosta on ajatellut suomen kieltä lukea ja sitä kautta kerätä sitten hyvää toimittajan kokemusta. Ja sitten näitä vaihtoehtoja lisäksi on vielä hierojan koulutus, mitä mä oon miettinyt semmoisena pienenä välietappina, että jos ei muuta, niin sitten ainakin se, että kyllä tässä vaihtoehtoja on. Suurin haaveeni on se, että saisin mielekästä työtä ja saisin siitä kunnollisen palkan. Ja sen lisäksi tietysti
toivon, että omilla lapsilla elämä lähtee sujumaan ja että saadaan pysyä muuten terveenä. Miksei sitten jossain vaiheessa, vaikka tälläkin hetkellä on tyttöystäväni perustaa vaikka perheen, niin eiköhän se elämä tästä lähde luonaamaan.